Pappa, Mitä? saanko mä kysyä sulta jotain? Kysy pois. Ootko sä nyt aivan varma, että toi sun kutsuma lapsenvahti on tehtäviensä tasalla? Olen. Soittoi mun lapsenvahtina ulkomaillakin. Plus on juontanut myös omaa lastenohjelmaa. Sä et voi olla tosissas. No joo, mä myönnän, että on se nyt pikkusen erilainen kuin mitä lehtiilmoitus antoi ymmärtää. Vai pikkusen erilainen? Kato sitä! Se on ryypännyt siitä asti, kun se tuli tänne. Mamma, rauhoitu nyt! Miten mä voin mukaan rauhoittua? Eikä me voida jättää lapsia tollasen juopon huostaan. No minkäs minä sille enää voin? Ei meitä enää kutsua ketään muutakaan. Anteeksi. Jokos mulla työt alkaa? Eikö sun olisi tarkoitus olla lapsenvahti? Sä oot jo iso poika. Et sä mitään lapsenvahtia tarvii. No se on kyllä totta. No sitähän minäkin. Nassesedän on nyt pakko päästä käymään vähän kusella. Missäs teillä on täällä vessa? Mikä? Anteeksi, et kysyin. Mä käväsen vähän pihalla. Vittu mikä työpaikka. Mitä pirua? Muumipeikko! No? Teidän kuistilla on violettikasa paskaa. Mitä? Herra Jumala! Mörkö! Laita äkkiä sovi kiinni! Pikku hetki. Mitä te nyt vauhkoot? Toi mörkö on vaarallinen hirviö! Se jäädyttää kaiken mihin se koskee! Me ei voida päästää sitä sisään! Jaha, no... Taitaa olla sitten parempi pyytää sitä lähtemään. Älä nyt Herran Jumala avaa sitä ovea! Älä sinä huoli. Nassesta hoitaa tämän tahdikkaasti. Painu helvettiin! Kukaan ei oo kutsunut sua tänne! Sata on violettikansa ihraa eikä kukaan välitä sitä pätkääkään! Tee maailmalle palvelus! Painu kuusen ja hirtä itses! Nassista on nyt hyvin vihanen! Äläkä kehtaa tulla takaisin! No ei kai sitä nyt noin ilkeästi olisi tarvinnut sanoa. Mulle ei oo maksettu vieraiden kaitsemisesta. Mitä nyt? Yrjö tulee. Ja Nassi sitä menee. Kylläpäs toi sitä käyttää outoja sanoja. Ottakaa kiinni. Ette saa kiinni. Olkaa hiljaa! Ettekö te pikku paskiaiset osaa olla hiljaa? Mun on pitänyt kuunnella tätä meteliä jo melkein viikko. Ettekö te voi mennä ulos leikkimään? No minkäs teet? Ulkona on hirveä rankkasade. Ja mehän vaan pidetään hauskaa. Vai hauskaa? Nassi sitä näyttää teille, miten pidetään hauskaa. Onpas mukava olla taas kotona. Toivottavasti lapset ovat pärjänneet. Me ei sitten edelleenkään luota
pätkääkään siihen sun lapsen vahtiis. Älä nyt viitti. Se mies suorastaan huhkui ammattitaitoa. Siis miten paha se nyt vois muka oo? Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei. Numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi. Katso pappa, kuinka kaunis tähti taivas. Tulee ihan nuoruuden vuodet mieleen. Älä välitä, mamma. Ei kaikki ole vielä menetetty. Me voidaan polttaa vielä koko paska maan tasalle ja aloittaa alusta. Jaha, te olettekin jo kotona. No sehän tietää sitten sitä, että minun työni onkin palkansaantia vailla valmis. Olet aivan oikeassa. Mamma, haepas Nassasedän palkkio. Ladattuna. Ymmärrän. Odottakas pikku hetki. Vai ladattuna? Ihan mukavia lapsiahan ne loppujen lopuksi oli. Mutta turhaa me nyt täällä ulkona seisoskellaan. Mennään takaisin sisään. Ei, odota. Herra Jumala. Kato pappa, terve. Moi pappa. Siis mitä helvettiä te täällä touhuatte? Etkö sä muka näe? Me pidetään hauskaa. Nasse opetti meille uuden leikin. Vai sillä tavalla? No sittenhän Nassesta taitaakin ansaita vähän ylimääräistä. Jaha, sieltähän se mamma jo tuleekin. Saat 5 ylimääräistä sekuntia ennen kuin sun aivoista tulee osa meidän seinätapettia. 1. Hei, ei pitäisi nyt voida keskustella. 2. Muumipeikko, tee jotain! 3. Reiska, soita taksi! 4. 5. Pappa? Sinäkin? Ei, en mä mitään. Sinä! Tää on kaikki sun syytä! Ulos täältä ja heti! Ja tässä vähän ruumiillisen työn lisää! Paskat lasten vahtimisesta. Mä menen takas mainos TV:seen.